Tervehdys täältä BB-studiolta. Eilen talosta häädettiin monien suosikki Tuula, eli tälleen kavereiden kesken Tupu, joka on tänään mun vieraana. Hei Tupu. Moi. No, sulla on nyt vuorokaus takana vapaata elämää 5 viikon rupeamaan jälkeen, niin mikä on semmoinen päällimmäinen tunne tässä vaiheessa? Onko helpotus vai pettymys? No on aika huojentunut olo, että ihanaa elää ilman kameroita. Paitsi täällä sitä taas ollaan. No joo, mutta kaikki vessakäynnit ja kaikki, niin oli tosi kiva käydä ilman kameroita aamulla vessassa ja suihkussa. Mutta totta kai mä olin tosi pettynyt, kun mä putosin, että olisin halunnut vielä jäädä. Joo. Mutta kyllä mä olin asennoitunut molempiin vaihtoehtoihin, niin kyllä tää tuntuu nyt ihan hyvälle myös ja pääsee näkemään perhettä. Mä huusin siis eilen illalla kotona, kun mä huomasin, että sä tipuit siis aivan valtoimenaan lähestulkoon itkin, koska se oli niin yllättävä käänne ja musta tuntuu, että se on kaikille muillekin ollut jotenkin yhtä absurdia, että just sä tipuit, koska aika moni epäili, että joku muu olisi sieltä eilen lähtenyt. Sä kerkesit kokemaan ihan valtavan paljon tuolla talossa. Erilaisia viikkotehtäviä, oli trollaukset ja oli käpylehmätehtaat ja risteilyt ja vaikka mitkä. Niin mikä näistä oli sulle kaikista haastavin viikkotehtävä? Haastavin? No en mä tiedä, nyt ehkä tää stressi viikkotehtävä, se oli vähän silleen vaikea. Ja tietysti se trollausviikko, koska se oli niin epämääräinen. Että ehkä niin kuin ne oli silleen semmosia. Se trollausviikko oli vähän, että mitä helvettiä. Kyllä mä niinku... Eli onnistunut siinä mielessä. No joo, kyllä spekulaation määrä oli aika valtava. Että se oli vähän semmoinen, mutta ei mulla niinku semmoista haastavuutta ollut. Okei, joo, siellä Nuupajärvellä käpylehmätehtaalla, niin se oli mulle tiukka, kun joutui valvoa yhden yön, koska oli niin kova alusta ja en saanut nukuttua ja se on mulle paha juttu, että se nyt on jäänyt mieleen, että se oli semmoinen veemäinen juttu. Mutta muutenhan se käpylehmätehdas oli semmoinen selkeä ja tiedettiin, että nyt tehdään tätä ja saavutetaan tavoite. Sä selvisit kuitenkin ja jäit monen mieliin ihanana tyyppinä. Me jatketaan Tupun kanssa tänään vielä paljon ja monesta aiheesta, mutta tässä vaiheessa ennen kuin mennään realityin, niin mä muistutan teitä Viikkarin viikkokilpailusta, eli otat sen sun hybridikaukosäätimen, navigoit sinistä nappulaa painamalla paikkaan, josta voit valita, että kuka asukkaista olisi sun mielestä parasta risteilyseuraa. Ja voit voittaa itsellesi ja kaverillesi risteilylahjakortin. Ja viime viikolla onni suosi seuraavia henkilöitä: Mika Ylistarosta, Tomi Helsingistä ja Julia Lappualta. Mutta nyt sen realityn pariin, jossa erään yllättävän kaksikon seksuaalisesti vihjailevat puheet puhututtavat asukkaita ja saattaa olla myös, että sänkyjärjestelyt aiheuttavat erilaisia ajatuksia. Päivä 36, kello 7.37. Ville on hävinnyt edellisenä päivänä järjestetyn kilpailun. Rangaistuksena hän ei saa liikkua talossa ilman saattajaa. Illan häätöäänestykseen on valittu Tuula, Mira sekä Jukka. Tuula ei ole aiemmin ollut häätöuhan alla. Tämä on Big Brother. Hyvää huomenta. Kylpyhuoneessa on nyt kuumaa vettä. Ja kaikki menee ekana, niin viekää minä. Mihin sut Ville viedä? Vessaan. Missä levät? Voin ottaa tuon kylpytakin mukaan tosta. Kylpytakki, kylpytakki.
Kiitos. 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 Ai, ai. Kiitos Jeesus uudesta aamusta. Siunaa tämä päivä ja kaikki tekemiset, menemiset, tulemiset Isä Ville ja tässä puhumiset. pöydälläkin. Häh? Ei se ole se lappu tässä pöydällä. Joku on Ai siivonnut jaa. pois. Oi. Eihän tää on mikään. Jos puolivälissä on näin Niin. kiva olla vielä. Nyt rupeaa päivät laskee. Nyt ollaan niin voiton puolella sitten tästä eteenpäin. Kiitos. Oi kun ei meinaa yltää. Onko sulla kaikkea? Kiitos. Perjantai. No, se on sunnuntai. Mites sun fiilikset? No, kyllä se varmaan tiivistyy tässä iltaa kohden. Joo. Ootko sä, et sä hirveästi asiaan on reagoinut? Mitäs minä sanoisin? Nyt on aika rauhaisa mieli, joo, mutta kyllä sitten jo jänskättää ja olisin valmis vielä jäämään. Mutta että nyt täytyy vaan ottaa oma aika tänään vähän jossain kohtaa ja asennoitua molempiin tilanteisiin. Et kyllä se pahalle sitten tuntuu, että kun tulee se live ja sitten tietää, että ne on aika lähellä tossa ne rakkaat. No se on se. Kyllä. Mutta toisaalta ei susta hirveästi ole mitään näkynyt. Niin kuin, No mä oon ootko aika vähän- rauhallinen. No ehkä vähän, mutta ei juuri. Niin joo, ja en mä nyt elämässä muutenkaan hirveästi stressaa. Joo. Mutta Mitä luulet, tuleeko siinä H-hetkenä sitten jännä pännä? tulee tietenkin. Joo. Juu. No, voiko sua mitenkään asiassa auttaa? En mä tiedä, Nipistellään sua. mun täytyy vähän eikä itse tuossa miettiä. Joo. Mä voin kertoa sitten, miten mä... Ei kai siinä. Jukka taistelee kyllä elämästään tuolla. Onko? Ootko seuraapa vähän aikaa Jukka? Nyt ehkä tää auttaa sua heräämään. Me seurataan sua. Hyvin lumppa se. Hän voi vaan tillilihan jättää se tuossa hängyn viereen auki. Vittu se oli hyvää. Vähän maisteltiin. Elmeri, Jukka. pysyisi ehkä hereillä, jos sä hakisit mulle kahvia tänne sänkyyn. Oho. Sä oot niin hyvä hakemaan. Sä pysyisit hyvin hereillä, jos sä hakisit sen itse. Vielä paremmin heräisit, kun hakisit sen itse. No mut sitten mun paikka olisi hirveän kylmä, kun mä tuun takaisin. Niin. Jonkun täytyy jäädä lämmittämään tätä. Mä voin jäädä. Sitten sun paikka on hirveän kylmä, jos sä siirryt siitä. Se ei mua paljon haittaa. Mä oon tottunut kylmään kohteluun. Ai. Pitäisikö sitä laittaa suihkuun? Sehän on otettava, mitä tulee. Onkohan tuolla vielä... Onko sulla asteikolla 1-10, kuinka ikävä sulla on perhettä? Tää on sullakin pisin aika Niin niin on. kuin täysin pimennossa. Se on totta. Se on
Se on vaan yllättävää, että täällä on niin jotenkin hektistä kuitenkin. Sitten jos tulee sellainen hiljainen hetki tai tommonen, että sä rupeat miettimään, niin kyllä se iskee päälle sitten. Joo. Mä oon kanssa sitten... Aika vähän niitä hetkiä on siis ollut, kun aina tuossa on niin kuin joku. Että se pitäisi vaan niin kuin mennä itsekseen johonkin. Niin, kyllä mulla joskus aina välillä käy mielessä, mutta sunnuntaisin on ollut oikeastaan niinku tavallaan hankalimpaa, kun se on ollut toisaalta jo sit niin lähellä se toinenkin vaihtoehto. Niin. Just näin. Kyllä. Kyllä se sunnuntai herättää tunteet. Ja melkeinpä hetkisen äänestystuloksen jälkeen, Joo. niin se ikävä on ollut kovin, kun sitten on tiedätkö, että ai, en lähtenytkään. Kyllähän sitä haluaisi vielä haastaa itteensä lisää. Tiedätkö sä, että ottaisi muijasta nyt kaiken irti. Tämmöisen mittarini mukaan niin kun katson aina siltä näkökannalta, että kenelle olisi hyödyllisintä vielä tämä kokemus. Ja katsoisin, että Jukka ja Mira voivat tästä vielä ammentaa hieman enemmän kuin Tupu. Joten katsoisin, että Tupu on kaikkein kaikista eniten valmis ehkä takaisin kotiin. Sillä mä sen asettelisin. Tämä on Big Brother. Jukka. Rikot sääntöjä. Lopeta välittömästi. Ite rikos. Kevi, sä et vahtinut. Lol. Mä käyn nyt hakee kahvi. Noniin. Tällä hetkellä mä toivon eniten, että Mira jää. Mun mielestä Mira tuo tänne tosi paljon niinku energiaa ja mä niinku haluaisin pitää tämän loppuun asti semmoiset ihmiset, jotka on niinku erilaisia ja tosi energisiä. Et sit niinku Juka ja Tupunkin kanssa on ihanaa ja mä pidän heistä kummassakin tosi paljon, mutta sit mä haluan kumminkin, että täällä talossa on niinku ehkä sille jollain tapaa sit räiskyvämpää, jos Mira jää. Oho! Olin niin ajatuksessani, että hain puhelinta taskusta. Oho! Ei ole tapahtunut hetkeä. Niin ajatuksissasi. Lähit hakee. Häh? Lähit hakee puhelinta. Siis niinku, meinasin niinku tällä koittaa taskua, että onko se puhelin tuolla. Niin joo. Ei tiedä, vaikka tänään sais puhelimen käteen. No kyllä se tällä hetkellä olisi Mira. No siinä nyt ei sen kummempaa perustelua tällä hetkellä ole kuin se, että viime suorassa lähetyksessä kävi ilmi, että Mira on mun humalakäyttäytymistä morkannut ja häneltä siihen liittyen kyseltiin, niin muut ei ole sillä tavalla suoranaisesti selkään puukottaneet. Ja sitten tosiaan, mitä mä aikaisemminkin sanonut, niin semmoinen, että ollaan selvinpäin juhlissa ja sitten arvostellaan muiden humalakäyttäytymistä seuraavana päivänä, niin se saa meikäläisen karvat nousemaan pystyyn. No, odottava tunnelma. Kyllä mä uskon, että jokaisella toi äänestyshomma tulee, tai niin kuin jännittää jo valmiiksi. Ja sitten taas nämä, ketä on mukana äänestyksessä, niin on jonkunnäköistä lievää kampanjaa koko ajan käynnissä. Että pyritään tuomaan niitä asioita esille, miksi kannattaa, tai miksi olisi niin kuin oikein jäädä ja näin poispäin. Että ovat varpaillaan. Jukka, pätkät. Onks paha?
Ihan paskatkin riittää. Joo, ei oo paha. Tuntuuko rangaistulta ololta? Missähän se lappu on sit rangaistuksessa? Se on siinä, missä oli sitä pudua siellä kirjekuoressa, niin se lappu oli siellä. Siis missä? Se oli siinä loungin pöydällä. Krisulle taitaa olla tärkeää, että niin kuin minua rangaistaan. Joo. Just mä kelasinkin, että sä vaan jäit viimeiseksi hipaksi, et sä tappanut ketään. Niin, että joku olisi joka tapauksessa jäänyt viimeiseksi hipaksi. Että... Niin. Pitäisikö tulla häätöön vaan lökäreissä, kun emme kuitenkaan ole tänään lähdössä? Niinpä. Ja pakkaat vaan osan tavarasta. Kello 12.42. Asukkaat ovat saaneet Big Brotherilta kirjeen. Elätte Big Brother-talon sunnuntain korkokengissä ja muhkeissa parroissa. Etsikää mahdollisimman sopivat korkokengät itsellenne. Myös omia korkokenkiä saa käyttää. Pidätte aina liikkuessanne korkokenkiä jalassa. Liimaatte myös parrat kasvoihinne. Jos teillä on jo muhkea parta, teidän ei tarvitse liimata partaa. Kimmo saa vapautuksen korkokengistä terveydellisistä syistä. Hän selviytyy päivästä sen sijaan tekokynsien ja parran kanssa. Terveisin Big Brother. Laitatko sä mulle kynnet? Mä en tiedä mitä nää on, mutta nääkin on aika matalat. Varpaat hajoo. Mä haluaisin nää, jos mä saisin valita. Antakaa mun kaikki kestää. Oliks kaikille partoja? Joo, täällä on. Siellä on. Onks nää kaikki samanlaisia? Sattuu varpaisiin kyllä, mutta ei oo. Purista eihän ne... Mutta ei korkokenkien pidä olla 5 numeroa iso. Ei, katsoppa tuonne taakse kuule. Okei, ylimääräisiä partoja, Milla rikko omansa. Puristaa niin paljon, nämä on ainoat vaihtoehdot. Ota isot siis, joo. Älä todellakaan laita niitä, mitkä puristaa. Sä... Joo, sulla on ihan lytyssä noin varpaat tuolla. Nää on vitu kiikkerät tälle. Nää kyllä heiluu jalassa niin paljon, että en mä kyllä näitä Niin heiluu. Noi on kyllä ihan liian isot sulle. Mitäköhän kokoa noi on? Nää on vaan vitu liian pienet mulle. Mut parasta on, että noi parrat on niin aidon näköiset. Todella kauniita, tämmöiset valkoiset. Kello 12.54. Ville on saanut rangaistuksen, jonka mukaan hänet pitää saattaa joka paikkaan. Käyttäkää mua pissalla vielä. Odota näillä kävele vittu yhtään mihinkään nyt. Niin, mulla on korkokengit vielä jalassa. Haluat sä isomman rangaistuksen? Ilmeisesti emme rangaistuksen. Älä vielä noin lujaa. Mitä jos ollaan kaikki ketarallaan? Ei olla. Mä käyn lirtsulla. Thank you. Huolehtikaa Ville. Äkkiä karkuun ennen kuin Ville tulee vessasta. Miten te syötte? Oh my god. Oh my god. Miten onnistuu? On ihan mahdotonta. Tällaista kun on elää parran kanssa. Bon appetit. Ei, kyllä normiparta on helpompi. Onko siellä paperia? Vois tuoda varmaan. Pyykkäsen kädellä. Oh my god. Miten mä haluan olla? Valkoiset ylimausta. Immo. Tykkään sotkuisesta miehistä. Sitä on ihan mahdotonta syödä tällä. No ei se mitään. Anna sä mun paperia. Rauhassa kun pillillä imettävä. Mulla on tällainen parta-esiliina. Kiva, kun suu aukeaa, mutta parta ei liiku. Joo, toi on hyvä. Toi on hyvä. Kimmo, laita säkin. Laita vaikka. Kattokaa
Kimmo. Kattokaa Kimmo. Kimmo. Täällä. Jos sä saat jeesiä, niin Jukka, tulkaa viemään minut pois täältä. Mä menen röökille. Joo, okei. Hei, mä voisin tulla kattoo. Sen paremmin syöttämällä. Joo. Hemmi, tuu saattaa Ville. Tää haaruka. Mä oon käyttänyt kaikki rakkolaastarit. Mä otan vielä yhdet. Yksi rakkolaastari. Mihin se Ville pitää ottaa? Pihalle se olisi pitänyt. Mä menen hakemaan jämä. No ehkä sitä nyt tarvii, kun antaa olla keittiössä. On siellä. Mutta vittu, jos haluaa kävellä tai muuta, niin pistetään vessaan. Sieltä voi kävellä. Menen hakemaan rakkolaastareita. Joo. Mitä kokoa sä laitat? Onko näihin jotain niinku koko koodia? Kuka tulee auttaa Ville? Ei kuulla. Nyt ei kyllä kuulla. Teillä ei ole ketään. Somebody please help. Friendin tilanne. Nobody's home. Kaiken pidä olla niin saatanan kivaa. Aamulla duuni, illalla himaa. Mihinkäs? Sinnekös? Kimmolla on nämä kynnet. Mäkin haluan tommosen. Sulla on omat kynnet, niinkö? Joo. Tulee aivastus. Asukkailla kengillä kävely onnistuu oikeastaan aika hyvin. Et ei ole sen suurempia ongelmia, sanoisinko. Et naiset nyt vallan mainiosti vetää tuolla korkeissakin koroissa. Ja, no Krisu kävelee vähän silleen polvet. Vähän silleen, että näyttää, että hänellä on paska housussa. Mutta se käy oikein haittaa, että ei tämä nyt ollutkaan mikään kauniisti kävelemisen kilpailu, vaan ihan tavallisesti niin vetää kuin osaakin. Et tähän menisi ihan hyvin, mutta kyllä sitten kun 2-6 tuntia on takana, niin alkaa varmasti vielä valitus. Sori. Oh! Joo, vittu se olisi kahvi. Ota kahdesta. Kahvi. Voisiko tuoda mullekin? Mä käyn hakemaan kahvia. Mulla on kanssa harmaa keraaminen kuppi, jossa on 2 sormen rinkulla mentävä korva, whatever mikä. Joo. Laktoistonta maitoa. Ei kun ruskea keraaminen kuppi, jossa on 2 sormen korva. 2 sormen, tää on tiskissä. Ihan sama. No niin. Kiitos. On laktoiston kyllä. Olkaa hyvä. Teit nyt parit stone grabit saada. Seppa on päässyt harrastukseen. Hyvä. Sä et ole vielä päättänyt, mikä mekosa laittaa. Vähemmin. Jukka tuntee varmaan tän eniten semmoiseksi peliksi, että en tiedä. Voisin kuvitella, että ehkä mullakin vaan pelataan, mutta kyllä mä tykkään hänen seurastaan täällä, että siitä on ollut iso apu jaksamaan. Mun mielestä tää ei suoranaisesti ole pelkkää peliä, että kyllä tää on myös enemmän semmonen ihmiskoeformaatti ja viihdettä siinä samalla. Että ainakaan henkilökohtaisesti haluaisi ottaa tätä ihan täysin pelinäkään, mutta Jukalle toi tuntuu olevan aika peliä, mutta siis ei se on väärä tyyli sekä. Kyllä mä voisin Jukan laittaa kotiin. No ehkä mä kuitenkin on vähiten hänen kanssaan ollut tuossa tekemisissä, vaikka ollaankin nyt lähennytty. Niin oon mä huomannut, että Villen tapa toimia, tehdä asioita, puhua asioista, niin on ruvennut ärsyttämään. Ja Krisu ehkä nyt sen parhaita eniten tuo niinku esille, että ihan selkeästi ärsyttää.
Kyllähän tietysti hänellä on vähän semmoinen tyyli asioista, joistain nipottaa vähän. Että kyllähän tuossa vähän ainakin alkuun tuli semmoista, että palvellaan häntä. Mites se Ville? Ai niin, se Ville. Käydäänkö Hemmi hakeessa? Pitäisikö se oikeasti hakea sieltä? Sitä Villellä vähän aikaa käydä. Jos joku haluaa lähteä hakemaan Villen, niin sanokaa, mä oon valmis lähteä hakemaan Villen. Kauan se on siellä vessassa ollut? Mutta eikö se halua olla hetken rauhassa? Sillä on palaveri Niin, myös. se kyllä huutaa sieltä. Okei, no. Sieltä saa vettä ja saa liikuntaa siellä. Kaikki. Niin se saa vessassa liikkua itsenäisesti. Ehkä se siivoo sen. Katsosta voi tilannetta. Niin se saa vessassa liikkua itsenäisesti, niin se kyllä varmaan hyvä. Moi Ville. Mitä sulle kuuluu? Tää? Mitä sulle kuuluu? Tässähän tää menee. Mä ajattelin vaihtaa vähän vaatetta. Haluatko sä pois täältä? Joo. Mä haen jonkun kaveri. Hemmi! Tänne! No niin, on käyty kakalla. Joo. Jännittääkö siltä? Jännittää. Ja ollut aika herkästi tänään näin itkemysfiilikset, kun ajattelee just tätä, että kaverit tulee tänne tänään. No jännittää, että miten tää oikein tulee niin menemään tää systeemi. Joo, mulla on vaan jos ainakin siinä tapauksessa, että jos katsojat oikeastaan äänestää, niin on semmoinen fiilis, että se on mun vuoro, koska mä olin kuitenkin siinä viimeisemmässä listassa, niin viimeisenä, mikä on nähty, niin mä oon niin kuin kielissä siitä, että on saanut vähitä ääniä, niin Oot tänään nyt tullut noin vitutussa aamusta asti. Ai. No, tai silleen, että tuntuu, että räjähtää joka asiasta. Että niin tuo kahvinkeitto oli ihan vitu raskas. Oikein mua normaalisti niin ihan hirveästi kiinnostaa. Sitä vaan vittumaisemmaksi ja vaikeammaksi menee itse kullakin, niin loppuu kohta. puoliväli. Nämä puolet jengiä pois. Vittu titityy. Ja ehkä ihan snadisti ärsytti Kristianin asenne tähän rankkuun. Hänelle se taluttaminen vaikutti jotenkin sellainen, siitä piti tehdä numero tai se oli vastenmielistä. Niin. En olisi ehkä itse reagoinut samoin. Tämä olihan se siinä mielessä totta, että sehän on rangaistus. Joo. Mutta jos me voidaan niinku... Mutta totta kai me jeesataan, ei se niinku sitä tarkoita, että pitäisi jättää yksin johonkin istumaan. Siitä mä meinasin, että se oli ehkä niinku just eniten Kristian varmaan toivoi sen olevan oikein rangaistus. Ja saa, kyllä se kyllä niin saa tehdä, en mä sitä sano. Ei mun tarvitse siitä asenteesta eikä tykätä. Kello 19.38. Illan häätöäänestykseen on valittu Tuula, Mira sekä Jukka. Jokainen talosta lähtenyt asukas on jättänyt takanreunukselle muistoesineen. Pohdin tossa, että periaatteessa mulle voisi jättää hammastikkurasiankin, mutta... Tossa olisi. Tuossa. Eikä me sillä kortsuspaketilla mennä. Mitä muut sä mentit? Hammastikkurasia. Niin, no se on kyllä toinen. Sä oot niin ainoa, ketä niitä on täällä käyttänyt toistaiseksi, niin kyllä mä sanoisin, että se on sun statussymboli. Hammastikot? Ei vaan Kortsut. siis kortsut. Siis kaikista hauskinhan olisi, kun otettaisiin yksi kortsu auki, vedettäisiin se siihen vähän saippua ja vettä sinne sisälle alas. Ja se siihen kortsupaketin päälle ja sinne sisään vielä hammastikko. Ei saatana. Joo, se paketti on ihan hyvä.
Joo, mennään sillä paketilla. Vähän hassutella. Se oli Eeviksellekin ihan fine. Joo, kyllä. Se on, et voi rikkoa Eevikselle antamaan sen lupausta. Jos sä saisit päättää, niin mitä sä niinku tekisit? Ainoille. No mä ehkä jatkaisin vähän tolleen samalla teemalla, mutta tänne voisi tulla eri värejä. Joo. Silleen, ehkä vähän sinistä olisi kiva saada, koska sulla on kasvoissa. Ja sitten sulla on punaista ja mustaa tuolla, kultaista, niin tännekin kultaista. Ja sitten voisi olla ehkä sininen ja musta. Niin kuulostaa hyvältä. Sulla on punaista siellä, sinistä täällä. Eli käytännössä punaisen vaihtaisi siniseksi. Joo, kuulostaa hyvältä. Mutta ei tai olla sinistä. Ei, mulla on violettia vaan. No se voisi olla. Kyllä, itse tein. Mun mielestä aika hienoa, kun kumpaa saisin tehdä toisenkin puolella, mutta Jukka mahdollisesti hoitaa tämän toisen käden niin sanotusti oman visionsa siihen. Jukalta lähtee kyllä paljon lähestystä muutenkin. Hän on aikaisemminkin maininnut, että hän tykkää olla parisuhteessa ja hän on aika tällainen romantikko ja sellainen läheisyyden kaipuinen. Ja häneltä kyllä herroista lähestystä niin kuin muillekin, että just esim. Millalle ja en mä tiedäkään niillä kaikille en hirveästi mitenkään seuraa tilannetta. Mutta aina välillä hän esim. Rapsuttaa ja alailee ja hän esim. Katsoo minua lempeästi, sekin on läheisyyden muoto. Ja silleen, sellaista niin kuin paljon outoa, no aika vähän sellaista seksuaalisointia, että Krisu ehkä seksuaalisoi enemmän. Mutta kyllä mä niin kuin olen vähän hämmentynyt, koska aikaisemmin miehet eivät ole mitenkään osoittaneet läheisyyttä minun kohtaan, että eikä vähän tällainen uudenlainen kokemus. Mä toivon, että tämä ei ole mikään sellainen outo heteromiehen fantasia niin kuin muun sukupuolisesta tai niin kuin seksuaalivähemmistön kanssa toimimisesta. Mä en ole ihan varmasti mistä tämä kumpuaa, ehkä se on vain läheisyyden kaipuuta. Minua ei se sinänsä haittaa, mutta niin se kyllä minua pohdituttaa ja ehkä hämmentääkin jossain määrin. Niin meillä on kyllä Jukan kanssa ihan hyvä suhde. Mä koen että Jukka on ihan kiva ja ystävällinen ja mukava. Se on mun mielestä ihanaa. Mut sitten mä en tiedä, Jukkakin aiheuttaa musta kyllä välillä sellaisia epämukavuuden tunteita ja jotkut sen mielipiteitä ja jotkut sellaiset tavat keskustella on epämukavia. Ja mä en oikein tiedä, että mikä toi niinku, se läheisyysjuttikin vähän hämmentää. Mä en oikein kehannut kysyä sitä, että niin sekin on sellainen juttu, mistä mä en oikein tiedä. Joo, oon käynyt peittelemässä Kevinia pari kertaa ja muutaman kerran on Kevinia poskesta hieman silittänytkin ja Kevinihän yritti mua silloin laivaviikolla iskeä tuolla pihalla, jota hän ei itse myönnä, mutta näin kuitenkin tapahtui. Hän sanoi, että hän oli vain siivoamassa. No joo, siinähän oli siis tää tilanne, että mä olin siinä ruorissa ohjaamassa laivaa. Pidin kurssia oikeassa. Kevin tulee ihan viattoman näköisenä siivoojana. Hän oli siivousvuorossa silloin pyyhkimään pölyjä paljun päältä ja saunan seinästä erittäin viettelevin liikkein. Ja pieniä sellaisia pyllistyksiä ja vilkuilua, silmäpeliä siinä. Koitti pelata minun kanssa, mutta mulla oli siinä tehtävä kesken, niin mä en siihen mukaan sitten lähtenyt, mutta pistin vaan merkille, että tällainen tapahtui. Tuossa viime viikolla kyllä hän mahautui jossakin vaiheessa. Et se on meidän viimeisin semmonen hellyyden osoitus. Jos nyt mahautumista voi hellyyden osoitukseksi sanoa. Kevin on hauska tyyppi. Tykkään hänestä kovasti silleen, mutta hän ei ole ihan minun tyyppiä tuolleen niinku intiimisti. Mulla on kuule semmonen fiilis, että sä oot turvassa. Miten niin? Mulla on vaan semmonen fiilis. Älähän nyt. Mä olen nyt psyykannut itseni molempia vaihtoehtoja. Mielikuvaharjoitteiden kautta. Ja mun tekee pahaa, tai pahaa, mutta siis tuntuu niin oudolle toi justi, että läheiset on niin lähellä.
Jep. Sitä mäkin tässä on miettinyt pisin päivää, että ne on varmaan siis tällä hetkellä siis ajelee tänne jo laittautuneena. Paljon näkyy. No, mutta haittaako se? On hyvä juttu. Jos mä otan tän. Älä. Eikö tää hyvä, mikä sulla nyt? Tämä vai? Ne. Tää on tylsä. Tää on ollut mun niin monta kertaa. Mikä sua jännittää? Onko se just toi häätö vai se, Joo. että jännittääkö sua se, että miten se häätö tapahtuu vai se, että kuka lähtee enemmän? No ehkä eniten se, että ketä lähtee. Joo. Nyt on vähän semmonen, että ihan sama kuka lähtee, niin tulee varmaan vähän haikea fiilis. Jep. Mutta se pitää ajatella, että se on kuitenkin vaan sitten osa tätä hommaa. Ja tässä ei ole enää kuin 5 viikkoa jäljellä, niin kyllä niitä sitten, kuka tahansa lähteekin, niin kyllä se sitten näkee 5 viikon päästä sitten viimeistä, jos haluaa. Onko tullut mitään tuntia tai tommoista? Ei, tosta tuli vasta se pari tuntia. 2 tuntia. Sen jälkeen ei ole tullut. Joo. Onko se pakannut jo? Oo. Pitäis kohta käydä laittaa hiukset. Mä tuun näissä. Onko noin sun villaskat? No. Ei mitään muuta kuin leuka pystyssä. Läpy. Sut yksi. Ei jatkaa pakkailua. Oho, tulta päin. Sitäpä juuri. Häh? Sitäpä juuri. Tulen täältä Kuka se sieltä tulee? Minä. Saanko tulla? Totta kai. Mä ajattelin, että haluatko olla yksin. Eikö? Meneekö tunteisiin? Mullakin. Meinkä tosi nyt mennä olla itku herkässä. Meinkin ei tiedä mitä nyt. Se, että me ei vielä tiedetä, että miten toi äänestys tulee menemään. Niin. Niin sekin silleen, Huolestuttaa. joo, että mitä vaan voi käyttää. Toivon siis tosi paljon, että se on yleisö, joka on nyt niinku äänestänyt. Ettei niinku se ole se skenaario, että se oltais me. Se olisikin pommivitsi. Niin. Mitenköhän mä saan tän kiinni? Herregud. Hei, sanon vielä, jos mä lähden, niin ihan mahtavaa oli tähän asti tai teidän kanssa. Ja pitäkää lippu korkealla, älkääkä riidelkö kauheasti. Samat sanat.
Tehkää lippu puolitangossa, jos mä lähden. Riidelkää, naikaa, syökää, juokaa. Kello 22:29. Tuula on juuri häädetty talosta. Niin. Tää on ihan Meitä on enää 3 tyttöä. Meitä on enää 3 tyttöä. Montas kisasta? Totta, nainen lähti. Naisia on 3 jäljellä. Se on mun mielestä oikeesti crazy. Kukaan ei ostanut enempää kuin yhden. Interesting. Ei saa. Mutta mun mielestä kaikki naiset ja miehet voi lähteä, ja kunnes vain mun sukupuolesta Onneksi tää oli yleisempää. Tyyppisesti. Sitten täällä pelkästään niin se koko päivän mulla oikein möyri vastassa se, kun te olitte laittanut se idea mun päähän, että se voi olla jotain muuta. Vitsi, sä oot vielä pitempi noin korkokengät jalassa. Kyllä. Makes only sense. Sen on huomannut Jukasta nyt tässä pari viime viikon aikana, että Jukkakin haluaa enemmän olla täällä ja jotenkin päässyt mukaan enemmän tähän porukkaan ja sitten niin kuin tullut enemmän niitä fiiliksiä justiin sen puolesta, että tämä on niin kuin kokemuksena niin ainutlaatuinen, että hän haluaa olla täällä. Ja ennen, no sanotaan pari viikkoa sitten Jukalla oli vähän semmoinen hällä-väliä fiilis, että ihan sama, että lähteekö vai jääkö tänne, mutta nyt selkeästi rupeaa niin kuin miehessä näkymään muutosta, mikä on tosi siistiä. Et nyt on ollut aika diippeikin keskustelua jo. Jotenkin sit mulla tulee sellainen olo, että mä oon epäkohtelias, kun mä oon surullinen, kun ne jäi tänne. Vaikka en mä nyt siitä ole surullinen. Niin, ei Tupu ajattele sitä silleen, että vaikka sä niin. En mä tiedä mitä sä tarkoitit, mutta sitä mä tiedän. No siis sitä, että mä oon nyt ollut, tai että en mä ole kauhean iloisilla tunnelmilla. Ja sitten kun nämä on tietysti iloisia siitä, että ne sai jäädä. Niin, ja sitten kyllä. nyt mä oon vähän silleen down, kun mua harmittaa ja silleen. Ja sitten vaikka ei mua harmita, tai se oli ihan sama, ketä sieltä lähtee. Ketä lähtee, niin sitten mulla olisi tullut tää sama fiilis joka tapauksessa. Joo, ja siis niin, mun mielestä oli ihan hyvä, että tää kuulostaa hirveältä, että Tupu lähti nyt, koska Tupu osaa ottaa ton asian hyvin. Tai silleen, että Tupu ihan varmasti menee jatkamaan elämäänsä ja on niin kuin ei olisikaan jo viikon sisään. Silleen, että varmasti naurelee meidän toilailuille. Päästään nautiskelemaan. Yes. Ai että. Ai vitsi. Vaan uudella sykkeellä, hyvällä boogilla ensi viikkoon. Nyt on hyvä boogi. Toivottavasti Iso-Veikka nyt kehittelisi jotkut kivat synttärimeiningit, niin se olisi kyllä siistiä. Tulisi vähän erilaisuutta kanssa siinä mielessä. No vaikka olisi kakkukin, niin se olisi kiva. Niin, kyllä. Mulla on 180 senttinen sänky. Pitäisiköhän mun muuttaa äijän viereen? Jos sä haluat. Miksei? On se mukavampi nukkua jonkun vieressä kuin yksiksi. No niin, totta. Vai haluatteko te parisänkyä? Että leipokaa synttärikakku. Niin, jokainen. Niin. Se olisi vaan ihan niin. Se olisi ihan leipomiskisaa. Hemi saa päättää, mikä olisi paras kakku. Niin, se olisi siisti. No en mä tiedä, kyllä mua harmittaa, että Tupu lähti, kun se oli kuitenkin kaikkein lähimpänä. Niin mut sit jotenkin Tuulan kanssa, kun meillä oli jotenkin niin sellaista hölmöä läppää ja sit sen kanssa ei tarvinnut stressaa oikein mistään ja sen kanssa pystyi puhumaan kaikista asioista ja sitten sille oli niin helppo puhua kaikista asioista, mitä nyt minä, joka en osaa puhua näköjään juuri mistään, niin sit sen kanssa nyt saa jotain auki. Tai silleen sit noin hösää tuolla nyt jotain nukkumapaikkojen vaihtelua ja jotain jotenkin too much. No, että minä ja Hemmi mennään johonkin sinne Kulvapetiin. Enkä mä nyt välttämättä halua Hemmin kanssa sinne Kulmapetiin. Ja sit jotenkin ahdistaa.
Sitten vaan innolla jännittämään uutta viikkotehtävää. Joo, kyllä nyt on taas niinku, sai hyvän draivin tosta silleen, että nyt on taas uuteen viikkoon positiivisia fiiliksiä. Vähän semmoisen kyynisen sekaisin tuntein. Niin. Se on ollut jännä, että viikkotehtävät on aina ollut vähän silleen niinku negatiivis-sävytteisiä jollain tapaa. Joo. Jotenkin mulla on jäänyt semmoinen fiilis, että keppiä on ollut vähän enemmän kuin porkkanaa. Että ehkä ihan snadisti semmoista enemmän lannistavaan päin kuin että innostavaan päin. Tuossa itse asiassa porukka tulikin kyselemään silleen, että no mitä, että pitäisikö mun ja Anun nyt sitten siirtyä sinne nurkkapaikkaan. Ja tästähän on ollut jo Anun kanssa vähän puhettakin. Yleinen mielipide on se, että se on ihan fine. Niin ehkä nyt sitten huomenna ehkä me muutamme sitten sinne nurkkaukseen, niin pääsee sitten olemaan vähän rauhallisemmin siellä sitten kahdestaan. En mä tullut isä helppoa hakemaan. Mä tulin hakemaan sitä, että mikä sun tahtos on. Mä rukoilen isä, että älä anna mun sössiä. Kiitos myös, että saa välittyä se, että usko on inhimillistä eikä täydellistä uskovaa olekaan. Batteri. Toi oli batteria. Siis voi ihan helvetin vittu. Niinku, jestas. Mä olin niin varautunut siihen, että nyt lähtee Rauman tyttö kotiin. Mut ei me nyt vielä lähetä sitten. Katsellaan nyt ainakin viikko vielä. Jotenkin tosi kova koti-ikävä tossa lähetyksen aikanakin. Kun mietti vaan sitä, että tuonne mun läheiset nyt on niinku alakerrassa. Ja odottaa sitä, että tulee mä ulos vai mä tulee. Niin tuli tosi jotenkin, ne oli niin jotenkin lähellä. Mut nyt sekin rupeaa menee vähän ohi joko. Ne on ainakin Turussa ja... Mitä sä olisit aina mieltä, jos ainakin sun lapset, olisiko se liikaa? Se olisi vähän liikaa oikeesti. Sitten mä hajoisin varmaan ihan totaalisesti. Niin mäkin mietin, kun sä oot kuitenkin ikävöinyt heitä niin paljon. Siis harmillista taas, että joku lähtee, mut ei muuta kuin uuteen nousuun. Moi vaan. Tällä tupu. Mikä hyvä nainen. Varmasti hyvä aviopuoliso. Tai nehän oli itse asiassa hyvä avopuoliso. Niinpä, ja kuinka vaikka niin kuin iästä huolimatta niin elää ihan niin kuin tässä päivässä. Että... Niin, lapsen mielisyys on säilynyt koko elämän ilmeisesti. Niin. Joo. Joo. Eikä ollenkaan rahaorientoitunut tai mitään luksusta hakeva, vaan on tyytyväinen vähempään ja siihen, että saa tehdä juttuja, mistä tykkää. Se on ihan sika makea tunne, että kun sä saatkin jäädä taloon. Niin äänestyksen jälkeen. Sitä ihan heti. Ei. Ja sitten mä en tiedä, miten Miralla oli. Tai ajatteleeko sä vielä sitä, että katsojat oli, että äänestämme ensin siihen? Ajatteleeko sitä enää? Koska mulla se ei merkitse enää mulle mitään. Niin sillä lailla, että kun on saanut jäädä taloon. Hei, mä oon vaan lähinnä miettinyt, että ainakin joku on tykännyt katsoa mua taas sitten. Niin. Ja olisihan se nyt hienoa viedä nyt tässä tilanteessa Krisulta ja Keviniltä voittoa tästä. Te olette ensimmäisenä päässyt tuohon. Te olette ensimmäisenä niin pääsitte jatkoon. Turvaan. Äänestetty turvaa ensimmäisenä. No, mutta se ei tarkoita yhtään mitään. Niin. Päästäänkö me nyt uudestaan? Niin, uudestaan 280. Niin. Mutta onnistuminenkin ehkä voi olla jollain tapaa helpompaa, koska meillä alkaa olla niinku pienempi porukka. Niin perässä niinku onnistumisen tarvitaan niinku vähemmän ihmisten niinku sitoutuminen ja niinku täyspanostus. Niin, ja tietää vähän, että mitkä on mahdollisia. Että jos tietää, että itse ei ole varas, niin sitten sitä muuten vittu vahitaan. Niin, silleen, Joo, ja siis... on paljon viisaammaksi tullut. Ja tuntee toiset paljon paremmin toisten vahvuudet ja
heikkoudet ehkä selkeämpiä. Mutta tehtävät tulee pahenemaan tai silleen, että tulee haastavempia ja pahempia paikkoja ihan varmasti. Toivottavasti. Kun tulisikin joku semmoinen, että ok, teidän täytyy juosta vittu 500 kilsaa porukalla viikossa. Ja sit vaan jokainen juoksee, minkä ehtii tai jotain. Se on ihan varmasti päästäisi läpi, kun jokainen vaan juoksisi. Sille, että tekisi oman osuutensa tai tekisi vähän niin kuin sinne päin. Nopeammat juoksis enemmän, hitaammat juoksis vähemmän. Mutta kyllä me niin kuin tommosia pystyttäisiin kyllä hoitamaan ihan varmasti. Fyysiset suoritukset ei varmasti täällä porukalla ole niin kuin mikään älytön ongelma, kunhan vaan kaikki tekee jotain. Vaihdatteko te nukkuu Kimmon paikalla? Joo. Me neuvotellaan tässä siitä. Vaihdatteko te nukkuu kenen paikalla? Ei me ole tänään vaihtamassa Kimmon paikalla. Niin, ei tänään varmaan viitti, kun toi nukkuu toi Ville on jo nukkumassa. Haluatko sä nukkuu Kimmon vai mun vieressä? Ei mulla väliä. Ei mullekaan. Oletko miettinyt, että ollaan nukuttu kaikki yöt melkein niillä paikoilla? Niin. Mitäs jos sit tuo huonoa onnea, kun me mennään sinne kulmaan vaihtaa paikkaa? Missä? Huono onne missä? No, elämässä. Ei. Sitten me siirrytään sinne toiselle puolelle. Mistä kaikki putoaa? Niin. Miksi sulla on punatyyli? Se on sellainen hallityinen. Ei me taikauskoisia ollut nyt. Ei me lähetä nyt taikauskoon. Okei. Me voidaan huomen päivällä vielä keskustella tästä. Joo. Huomen päivällä. Miten siinä olisi silleen sun järkevä nukkua, että et saisi siinä välissä? Ei ole mitään niinku se järkevää niinku... Niin. Sun pitäisi mennä vaan sit lähemmäksi niinku. Mut musta tuntuu, että jos mä menen lähemmäs Miraa, niin sitä ahdistaa ja sit se rupeaa poukkoilemaan. No pitäisikö... En mä tiedä. Pitäisikö sun tulla vaan lähemmäksi mua? Silleen, että mennään siihen Kristianiaan kiinni. Joo, mennään. Eli sinne päin voi mennä. Eli sitten sit mä oon siinä rakosessa. Niin. Totta. Puolivälistä vaihtaa. Asukkaita selkeästi puhututtaa eilinen häätöäänestys, mikä on ihan luonnollista. Myös hashtagillä BP Suomi moni on ottanut kantaa siihen, että menikö tämä häätöäänestys ja häädettiinkö oikea ihminen talosta. Ja aika moni siellä on muun muassa ollut sitä mieltä, että ehkä Jukan olisi pitänyt sitten kuitenkin lähteä. Ja on itse asiassa epäilty pikkusen Jukan juttujen todenperäisyyttäkin. Ja Tupu, sä itse asiassa tuossa hetkistä sanoit, että Jukka, nyt suuta pienemmälle, että sieltä vähän pelaaminen näkyy läpi, niin koit sä, Tupu, että Jukka oli talossa aito? No se on vähän semmoinen tyyppi, että siitä ei oikein ota selvää, että onko se lintu vai kala. Että toisinaan se on niin kyrsiintyneen näköinen ja oloinen ja sitten toisaalta heittäytyy hyvinkin hempeäksi, että mä en ihan päässyt selville, että mikä hän on miehiä. No ei katsojatkaan. Mutta ehkä se selvii tässä tulevien viikkojen aikana. Mun vieraana on siis tänään eilen talosta häädetty Tupu ja me jatketaan Tupun kanssa ihan hetken kuluttua lisää. Tervetuloa takaisin. Mun tämän illan vieraana on tietenkin eilen talosta häädetty Tupu. Mahtavaa, että oot täällä meidän kanssa, vaikka vähän niin kuin surullisissa merkeissä ikään kuin. No, kiva kuitenkin olla täällä. Tuossa kun me katsottiin tuota koostetta yhdessä, niin sä olit koko ajan, että ihana Kimmo, ihana Kevin. Ja lähestulkoon kaikki asukkaat käytiin läpi. Niin onko tämä etäisyys saanut aikaan sen, että asiat jotenkin näyttää positiivisemmalta ja jotenkin muut asukkaatkin tuntuvat rakkaammilta vai oliko se jo semmoista siellä talossa ollessa? No kyllä se oli semmoista, että kyllä mä tässä totesin, että ikävä sinne on, että ihan tässä melkein rupesi itkettää. Ja sitten tietyt ihmiset tietysti herätti vähän enemmän tunteita, että justiin Kimmo ja Kevinin näkeminen ja Anun näkeminen tossa, niin kyllä se herätti sen ikävän. Ketä on eniten ikävä tällä hetkellä talosta? No Anu ja Kimmo. Joo. Luulet sä, että te tuutte näkemään vielä
tulevaisuudessa? Kyllä mä haluaisin ainakin niin kuin tavata silleen, että ilman kameroita ja että pääsisi niin kuin kunnolla juttelemaan ja niin tiettyjen ihmisten kanssa, joo. Musta tuntuu, että sä olit jotenkin talossa aina semmoinen tyyppi, jonka kanssa kenelläkään ei tullut konfliktia. Sä olit jotenkin semmoinen rauhan hahmo siellä kaiken draamankin keskellä, niin oliko sulla kuitenkin jonkun kanssa semmoiset niin kuin etäisemmät ja vähän vaikeammat välit vai oliko kaikkien kanssa oikeasti niin yhtä harmoniaa kuin miltä se näytti? No ei tietenkään, että no Jukan kanssa varmaan niin kuin vähiten, että meillä ei sillä tavalla löytynyt semmoista ehkä yhteistä säveltä, mutta sitä lähentymistä tapahtui kuitenkin tuossa viime päivinä kuitenkin hänenkin kanssa. Ja no Villen kanssa meillä oli sitten vähän erilaisia keskusteluja, ettei niin kuin sillä tavalla kauhean läheiseksi hänen kanssa tultu, mutta fiksu, kiva mies ja sillä tavalla kyllä häntä vähän kiusotteli ja oli semmoista mutta hänellä oli tietysti se oma uskonto siinä niin vahvasti takana ja näin, mutta ehkä se oli semmoista huumorijuttua hänen kanssa sitten enemmän, mitä mä tykkäsin hänen kanssaan sitten lätistä. No sen lisäksi, että Villes on toi tommonen niin kuin humoristinen puoli, niin hän on myös tietyissä asioissa tosi vakaumuksellinen ja aika vakavakin. Ja erityisesti musta tuntuu, että tällä viikolla Villestä on ruvennut näkymään semmoisia pieniä räjähdyksiä silloin tällöin. Joo. Mistä sä uskot, että se johtuu? No häntä varmaan rupeaa ärsyttämään voimakkaammin tietyt asiat. Että varsinkin se hippaleikki niin kuin huomasi, että sisällä kuohui. Ja sitten tietysti tämä, että siisteysasiat ja kaikki tämmöiset ruoanvalmistus tai ylipäätänsä nyt, että tämä taloudenhoito tai arkiaskareet siellä, että aika lailla hän siellä kuitenkin niitä tekee ja näin, niin häntä ärsyttää sitten kun muut ei tee niin paljon. Koet sä, että se oli semmoista tavallaan tilanteen kontrollointia, mitä Ville sitten siellä jotenkin kaipasi, että ehkä hän sitten otti sen roolin, että nyt asiat sitten menee sentään näin, kun hän itse ne tekee? No varmaan joo sitäkin. Ja sitten justiin tämä siivousintoilu ja näin, ja tietysti siinä on paljon sitäkin, että hän on semmoinen aktiivinen, energinen mies, niin tykkää tehdä eikä osaa niin olla kauheasti paikallaan. Niin tietysti siinä on sitten sitäkin, että haluaa kovasti tehdä, mutta tämä tämmöinen ärsyyntyminen varmasti liittyy just myös siihen, että kun hän tekee paljon ja toiset ei tee niin paljon, niin se tuntuu epäreilulta ehkä. Joo. No sä myös välillä jouduit sanomaan noille aikuisille ihmisille tuolla talossa, että nyt siivotkaa jälkenne. Niin minkälainen sun rooli sun mielestä oli siellä talossa? No kyllä mä ainakin alkuun paljon hääräsin keittiössä ja tykkäsin. Tietysti sai olla ehkä vähän omissa ajatuksissakin siinä samalla ja tälleen, mutta kyllä mä sitten niin kuin tietoisesti aloin vähän jättää myös tekemättä. Että en tiedä, miten se näkyi sitten kotikatsomoihin, mutta se oli ihan semmoista tietosta. Vähän niin kuin, että no ehkä nyt muutkin voi tehdä. Että jos sä nyt otat sen keittiön haltuun, niin sittenhän se on sulla kokonaisuudessaan. Niin vähän jätin palloa muulle, mutta en mä nyt hirveästi ehkä sanonut niistä asioista, että no niin, tulkaas nyt joku muukin. No varmaan sanoinkin, mutta enemmänkin. Kyllä sä hoidit myös paljon vaan niitä muiden puolesta. Joo. Mutta toi kuulostaa semmoiselta mun mielestä järkevältä teolta siihen nähden, että oma niin kuin järki pysyy kasassa talossa ollessa. Että jos ottaa liikaa vastuuta itselleensä, niin sittenhän sitä on koko ajan ihan hermokireillä kaikkiin muihin, kun ne ei teekään asioita just niin kuin on itse vaikka tottunut tekemään. Mitä sä luulet, että tuleeko asukkailla kestämään pää? Koska kyllähän siellä nyt rupeaa pikkuhiljaa porukkaa hajoilemaan. Muun muassa Krisu on ollut aika syvissä vesissä. Niin tarkoitatko niin kuin ylipäätänsä? Niin. Vähän riippuu viikkotehtävistä. Mutta kyllähän siellä kemioissa, tai lähinnä niin kuin Krisua ärsyttää varmaan toi Ville. Ville, ainakin sitä oli nähtävissä tuossa viime päivinä. Niin, en tiedä, tuleeko sieltä sitten joku sikarikerhon tai tämmöinen, että siellä sitten ruvetaan niinku enemmän puhua sitten niinku äijäjuttuja ja sitten jätetään joitain ulos. En tiedä. Toivottavasti sinne nyt menee Anut ja muut mukaan myös. Se on paha, kun lähdetään tämmöisellä pikkuporukalla lietsomaan asioita, niin siinä voi pikkuhiljaa asiat kärjistyä aika pitkällekin. Me jatketaan Tupun kanssa tietenkin vielä paljon lisää. Kannattaa siis ehdottomasti pysyä mukana.
Tervetuloa takaisin tänne PP-studioon. Mun vieraana on tänään eilen talosta häädetty Tupu, eli Tuula, mutta Tupuksi me sua nyt kaikki kutsutaan tästä eteenpäin. Tuossa koosteessa nähtiin muun muassa Anun ja Helmerin nykyistä tilannetta ja siellä oli ehkä pikkusen semmoista jotenkin erimielisyyttä siitä, että mihin tämä juttu on menossa. Hemmi oli aika varma, että nyt siirrytään tonne kulmaan nukkumaan yhdessä ja sitten Anu taas jotenkin pikkusen sen kanssa epäröi. Tolleen talossa olleena, niin oliko siinä semmoista aitoa rakkautta ilmassa Anun ja Helmerin välillä? No Helmerihän on aivan niin kuin ihastunut. Se niin kuin kyllä hänestä näkyy. Ja niin kuin Anu sittenkin sanoi, että kun hänellä on tunnelukkoa tai miten nyt sit sanookaan asian, niin se saattaa olla, että aika näyttää, mutta että mä en ole sitten ihan satavarma niin kuin Anun tunteista. Tietääköhän Anu itsekään? Niin, joo. Että kyllä, vähän koitettiin sitä vähän jutella, mutta tuliko siihen sitten joku keskeyttää, mutta että olisi kiva päästä Anukaan kunnolla juttelemaan joskus ylipäätänsä, mutta aika nyt tuossa näyttää, mutta hän vähän tuntuu, että hän on itsekin vähän hämillään. Niin, ei varmaan Anukaan ajatellut sitä, että hän menee taloon ja sitten sillä tulee joku tyyppi vastaan. Kyllä. Että mä luulen, että hän aika lailla nyt niinku, kelaa noita asioita mielessä, että mitä tässä nyt oikein tapahtuu ja mitä hän tuntee ja näin poispäin. Että mä luulen, että Anu tässä vähän niin kuin fiiliksiään miettii, mutta Helmeristä kyllä loistaa. Ja hän kyllä sen kertookin, että on ihastunut. Ja. Anulle Helmeri oli ehkä semmoinen yllättävä asia talossa. Niin oliko sulle, Tupu, joku asia, mikä yllätti sut ihan täysin talossa elämisessä? Talossa elämisessä. No ehkä semmoinen, että mä ajattelin, että mä enemmän otan omaa tilaa ja haluan olla omissa oloissani, koska kuitenkin siellä on niinku iso porukka ja paljon härdelliä, että niin varmaan tulee semmoinen, että nyt vähän johonkin omaa rauhaa. Mutta että viihdyin tosi hyvin porukoissa ja kiersin aina sitten porukasta toiseen riippuen sitten puheenaiheesta ja tälle, että se ehkä yllätti, että en kaivannut sitä omaa tilaa sillä tavalla siellä. Ja toinen juttu tietysti, mikä vähän yllätti, niin kuin, että miten ihmiset, tai niin kuin miettii, että miten ihmiset elää sit oikein. Että miten ne selviävät arjestaan? Tai niin kuin, että kaikki jää, niin kuin se löytyy porkkanaa lattialta ja sukkaa pöydältä ja niin kuin lautasta, sängystä ja niin kuin tälleen, että vähän, että me ollaan kuitenkin yhdessä tuolla eletään, kyllä. Että vaikka sä kotona elät miten vaan, mutta että voisi niinku ajatella, että yhteistä viihtyvyyttä. No 247 katsojat on varmaan tässä vaiheessa huomannut, että siellä on nyt kun Tupu on lähtenyt talosta, niin siellä on kyllä aika sotkusta ainakin, että se on ihan varma. Koet sä, että aluksi olisit kuitenkin jotain semmoista vieraskoreutta, joka sitten vaan niinku mureni viikkojen aikana? Et yrittikö ihmiset edes aluksi pitää paikkoja siistinä? No en mä tiedä. Suoraan sanottuna ei. Kyllä aika lailla sitten. Tai niin kuin, että kun ei astioita saa koneeseen edes ja näin, niin Joo. Oliko jotain semmoista, joku semmoinen asia, mistä tuli sulle semmoinen, tiedätkö, silmätikku, että sä rupesit huomaamaan vaikka aina, että ne munankuoret jää aina sinne kennoon tyyppisesti? Että... No ehkä tietysti, että kun ruokailun jälkeen ketään ei kiinnostanut laittaa vaikka nyt jääkaappiin kylmätavaroita, että ne jää kylmätavarat siihen. Kuitenkin ruokakin tuo välillä on kortilla ja meillä loppuu asioita siellä aika ajoin, niin ettei sitten välitetä, että sinne jää pöydille sit lämpenemään asioita, että ihan tämmöiset. Että se ehkä nyt sitten vähän nyppi, mutta... No aika rennosti sä kuitenkin siellä otit. Joo. Mutta onhan se tolleen, kun pistetään 14 ihmistä yhteen taloon useammaksi viikoksi, niin kyllähän siellä sitten totta kai nousee ne tietyt pikkujutut, mitkä sitten saattaa ärsyttää itse kutakin. Kyllä. Onko sulla jäänyt itsellesi jotain silleen mielen päälle, että sä olisit itse voinut tehdä jonkun asian toisin? Joo, on miettinyt silleen, että varmaan aktiivisemmin osallistuu keskusteluihin. Joo. Ja kertoo ehkä enemmän itsestäkin asioita. Tai ehkä mä uskon, että se olisi tullut, kun porukka vähenee ja näin. Niin
se olisi tullut niin kuin siinä sitten, mutta kun on paljon porukkaa, niin mä paljon kuuntelin, tykkään kuunnella, havainnoida ihmisiä ja sillä tavalla niin osallistuin niin kuin kuuntelemalla ja näin, mutta se, että olisi voinut aktiivisemmin osallistua keskusteluun. No kyllähän sä sieltä ystäviä kuitenkin sait. Ja nyt on tärkeä kysymys, Tupu, sulle. Vastaa lyhyesti, että kenelle sä haluat antaa sun rahnat talosta? No, mä haluan antaa ne Anulle. Mä luulen, että kukaan ei yllättynyt tästä. Joo. Mutta ihan mahtavaa. Anu on varmasti hyvin kiitollinen näistä rahnoista. Kiitos Tupu, että olit täällä mun kanssa tänään. Ja kiitos teille, rakkaat katsojat, että olitte mukana. Huomenna täällä on Kimmo Vehviläinen koomikko Ali Jahangirin kanssa. Varmasti hyvää spekulaatiota huomennakin tarjolla. Se on ihan saletti. Ja hei, muistakaa, että koska Temptation Suomi alkaa, niin keskiviikkoisin ja torstaisin meidän show alkaa jatkossa kello 22.00. Mutta toki muina päivinä silloin, kun tempparit ei tule, niin ihan samaan aikaan kuin tähänkin asti ollaan pyöritty. Mahtavaa illanjatkoa kaikille ja nähdään taas. Ja nyt ollaan niinku vetämässä niinku ihmisiä kaljuksi täällä. Niinku tää on hullujen huone. Sen sanon. Oi jestas. Mut mä toivon, että mä pääsen ajamaan tukkaa. Se olisi bestiä. Ja mä toivon, että Krisulta ajetaan.